Tommi Harainen, kauden ensimmäinen liigapeli sulla edessä tänään Kuopiossa Kalpaa vastaan. Minkälaisia perhosia vatsassa on kauden liigaavaus on edessä? No ei nyt sen suurempia. Et kiva päästä pelaamaan taas tänne puolelle. Pelasit viime vuonna loppukaudesta aika montakin liigapeliä siinä. Minkälaisia muistoja niistä otteluista on? No hyviä muistoja oli. Et huomasin, että pärjäs vauhdissa kuitenkin ja pelissä muutenkin mukana. Ja hyviä muistoja. Mites oma alkukausi A-nuorissa on tällä kaudella sujunut? Ihan ok, että eka puolisko meni tuossa armeijan puolella ja sitten pääsee normaalisti taas reenailemaan tässä tammikuusta lähtien. Ja ihan ok mennyt, ollaan voitettu pelejä aika paljon ja ollaan aika korkealla sarjataulukossa. Niin minkälainen palkinto sitten ihan hyvin menneiden A-nuorten pelien jälkeen tämä liigakomennus on? No onhan se totta kai hieno palkinto, että tännehän ne tavoitteet aina kuitenkin tuolta asta aina on. Minkälaisia ohjeistuksia valmennus sulle tätä iltaa varten on antanut? No ei mitään, rohkea vaan ja yksinkertaisesti simppeliä omaa peliä. Suoraviivaisesti vaan maalille. Ne. Mitä sä odotat itseltäsi? Onko mitään tehotavoitteita vai yritätkö vaan tehdä oman työn niin hyvin kuin mahdollista? No kyllä mä oon miettinyt, että tehotilastossa jos plussan puolella on, niin sit pitää olla tyytyväinen tähän iltaan. Sulla on aika kokeneet ketjukaverit siinä, Severi Sillanpää ja Juha Koivisto. Minkälainen ketju on kasassa? No hyvä ketju on, että me ollaan liikkuvia kavereita kuitenkin kaikki. Pyritään simppeliä vaan yksinkertaista peliä pelaamaan. Tää Kalpan kotikaukolahan on aika iso, sullekin varmasti tuttu myös A-nuorten peleistä. Minkälainen kaukolo tää on pelata? Joo, onhan toi. On aika iso kaukolo joo. Et pitää jalka laittaa vaan liikkeelle ja olla hereillä koko ajan. Miten oot liikaa seurannut? Kalpa on siellä kärkipäässä ja varmasti kova vastustaja, mutta onko tuttu joukko noin muut? No ei, en ole liiga Kalpaa vastaan pelannut vielä, mutta varmasti on kova liikkuva jengi ja kiekollinen joukko. Hyvin samantapainen kuin me ollaan tuossa HPK:lla. Hyvä, kiitoksia paljon. Kiitos.